Morjesta YouTube, nyt. Tällä videolla me saadaan heti alkuun hypennys, kun me päästään level 13. Level 13. Oho. Tai niin mäkin uskoisin, toi meni vähän ohi. Ja lato on täynnä, kiva. Tuo rehuihan tässä pelissä löytyy aina. Mä saan varmaan pekonista riittävästi. Voi vitsi, että mä täytän. Mulla meni molemmat. Nyt mulla loppuu molemmat. Nyt se viimeistelee. Nyt lähtee leveellä. 13. Oo. Joo, mä sain indikot, kiva juttu. Peltopalankin. Kävetään niin indikot. Mä kestää 2 tuntia. Nyt voidaan myydä kallista. 104. 580 kyllä. Tulee silti aina täyteen. No on 33 matalalla hinnalla. Vittu, mä koko pelto tyyli vehnällä. On tämän pelin tarkoitus käyttää vain yhtä viljaa pellossa. Nyt ladonkin varastotila on tyhjenty. On käynyt vähän maitoa tästä. Joo, tämä sitten, että ollaan tehty lisää juustoa. Sirppelua tuu vastaisella 18. Oho, porkkanut loppuu, mut sitten pitää. Nyt on näitä ärsyttäviä juttuja täällä. Onkohan, ei oo kananrehua tosi kiva. Pusurrehua on. Ne pekonit vaikka. Ja Indonesia flag. Voisi hoviksen tehdä pari kermaa. Piti kun mä käydä katsoa mitä troller myy, jos ei oo pitkä aikaa. Se on yks mun kaveri. Mitäs nyt tekis? Jos mä suskin mitään järkevää. No en mä ostanut tietenkään kirvestä. Eikä dynamiittiäkään. Mitä mä oikein ostin? Ostin pelkkää viikasta. Mä ostin indikoa maissia porkkana. Tässä olisi moro.